Hei, ai niin, kun puhut ihmiselle, niin käännä koko kroppasi häntä kohti, niin että nenä ja napa ovat saman suuntaan. Minun nimi on Franz Schneider ja toimin Suomen psykologisessa instituutissa kouluttajana, muun muassa kehon kielen kouluttajana. Miten voi olla, että joku vaikuttaa heti sympaattiselta, vaikka hän ei ole sanonut mitään? Ja miksi huomaat yleensä tosi nopeasti, onko kanssaihminen kiltti, niin sanotusti myötämielinen tai ei? Oletko joskus kysynyt itseltäsi, miksi et viihdy ollenkaan jonkun tietyn ihmisen seurassa? Tai miksi katsot ylös vasemmalle, kun muistat jotain näkemäsi? Mitä sinussa tapahtuu, jos vastapäinen yllättäen alkaa leikkimään hiuksilla? Tiedätkö sinä, miltä vaikutat muihin? Tällaisten kysymysten vastaukset ja miksi ilo, suru, viha, yllätys ja miksi nenä ja napa liittyvät saman teeman, kerron sinulle mielellään meidän kurssilla. Siellä opit, miten voi käyttää kehonkieltä myynti- ja neuvotilanteessa, hoitotyössä, haastatteluissa, puheenvuorossa, yksityis- ja työelämässä. Nonverbaalinen yhteys toiseen tai apua, kehoni puhuu, mutta minä en tiedä mitä se sanoo. Lisätietoja ja ilmoittautuminen www.psyk.fi tai schneiderconsulting.net. Tervetuloa.